sadonkorjuujuhlille ja tälle opastetulle kierrokselle. Me tutustutaan nyt tähän Kaukajärven yksikköön, kerron toki myös nauhan toiminnasta yleisesti. Ja mennään nämä meidän rakennukset ikäjärjestyksessä. Aloitetaan vanhimmasta tästä kartanosta, käydään tuossa Sininauhakodille ja mennään uusille rakennuksille. Ollaan siis Vilusen tilalla ja tämä tilahan on mainittu jo 1500-luvulla tilakirjoissa. Tämä on vanha perinteinen tila ja historiallinen paikka, missä ollaan. Ja tämä rakennus, tämä kartano on 1890 rakennettu. Knut Stermal on omistanut tämän tilan ja tässä on ollut muun muassa tiilitehdas tässä pihassa ja niillä tiilillä on rakennettu Messukylän kirkko esimerkiksi. Ja tämä Stermal oli muutenkin semmoinen kulttuurivaikuttaja ja sivistynyt mies, että hän on vaikuttanut Kaukajärvellä esimerkiksi koulujen perustamiseen ja niin edelleen. Ja sittenhän tämä kartano on ollut välillä muilla omistajilla ja 1944 tämä on kaupungille siirtynyt omistukseen ja vuosina 45-65 tämä on ollut Hatanpään sairaalan psykiatrinen osasto. Semmoisia taustatietoja. Joo. Historiallinen paikka siis. Mennään sisään. Joo, mutta nyt on semmoisessa työtoimintakäytössä, päiväkeskusmaisessa käytössä ja sitten meidän koko yhdistystä palveleva toimisto löytyy tästä talosta tuolta päädystä. Tällä tilalla on yksi iso tärkeä tehtävä meidän työhyvinvoinnin kannalta, eli tämä on meidän kahvihuone. Ja koska meillähän työntekijät on monet semmoisia liikkuvaisia, tehdään töitä siellä missä läppäri on ja mehän voidaan tulla tännekin vaikka työpäivä tekemään, niin sitten on kiva kun me kello 14 henkilöstö kokoontuu tässä kahvilla, niin on kiva tavata työkavereilta sekä täältä Kaukajärveltä että muualtakin, ketä sattuu paikalla olemaan. Tämän tilan nimi on Kartanon Vintti. Tämä on tämmöinen meidän koulutustila, ryhmätyötila. Täällä on monenlaista, voi olla sosiaalisen kuntoutuksen ryhmiä, sitten meillä voi olla työohjausta täällä, työpaikkakokouksia. Ja tämä on toiminut myös meillä semmoisena juhlasalina, mutta en tiedä kuinka kauan, koska olemme niin valtavasti paisuneet yhdistyksenä toimijoina, että eihän me tänne mahduta koko jengi. Nauhalla meillä on noin 130 vakituisluontoista henkilökunnassa plus kaikki muut määräaikaiset siihen päälle. Mutta valtavasti tällä tontilla tehdään siis erilaista työllistämistoimintaa. Tämä rakennus on 1989 rakennettu ja alun perin tämähän on ollut semmoinen, että täällä oli 2 hengen huoneita pääsääntöisesti, oliko 5 1 hengen huonetta. Aika ahtaasti asuttiin ja nyt tässä on juuri valmistunut tämmöinen peruskorjaus ja nämä seinätkin esimerkiksi on ollut semmoiset tummankeltaiset, nämä on kaikki pesty ja tämä on niin hienon näköistä, kun tämä on se yhtä aikaa uusi ja vanha mun silmillä. Eli kaikki on pistetty uusiksi ja tosiaan tämä on uusi juttu, että täällä on tämmöinen yhteinen opetuskeittiö tässä. Ja huoneet on sillä tavalla uusittu, että nyt jokaisella on oma avain omaan huoneeseen ja on omat vessat ja on oma pieni keittiö siinä, että on enemmän semmoista itsenäistä ja omaa asumista, mikä meille jokaiselle on tosi tärkeää. Ja nyt näitä paikkoja on 32 tässä rakennuksessa, eli näissä jokaisessa siivessä on näitä asuntoja. Ylhäältä päin kun katsotaan, niin tämä on ristin muotoinen. Toimisto. Toinen toimisto. Tähänkin tulee ryhmätilaa ja saa käydä katsomassa, menkää vaan. Siellä on sauna. Näin.